No kerropas sit omin sanoin, että miksi sä oot tullut tänne vastaanotolle. Että kyllä täältä nyt, mä näen nyt sun tiedot täältä suurin piirtein, mutta kerropa nyt ihan omiin sanoin. Millään ei mitään merkitystä. Se on ihan sama, kuoleeko vai ei. Ai millään ei mitään merkitystä. Me tunne ja ala elää sun elämääs. Mitä sä siinä istut jauhamassa paskaa täällä? Tänne asti sä jaksoit tulla, mutta elämä on tuolla. Wake up! Lähde elämään sun elämää. Aivan. No kerropas sitten, että mitäs lääkityksiä sulla on tällä hetkellä? Mä tehnyt vaihto taas jonkun... Onhan noita nyt. En mä muista niiden nimiä. Lääkityksiä. Oota mä katson täältä. Joo. Sellaista ja tällaista. Mitä se lääke auttaa sit, kun sä oot hyppäämässä tuolta katolta? Kasvatatko sä jotkut siivet, kun sä otat sen lääkkeen vai? Aivan. Katsotaan, sulla on täällä jotain. Täällä on nyt määrätty joku escitalopramini. Sitä voisikin nostaa sitten, että nostetaan se vaikka tonne 100 milligrammaa sitten saman tien. Mut kuvailepas sun mielialaa sitten, että millainen se on. No ihan kun mä katsoisin kaikkea vai jonkun sumun tai jonkun verhon läpi. Mikään ei tunnu miltään ja en mä näe mitään syytä jatkaa täällä. Menossa oot nukkunut koko sun elämässä. Avaa sun silmät, lähde tekemään niitä sun juttujas. Ja näyttää siltä, että sä oot luovuttanut jo. Niin se hauta-arkun tekeminen on sitten tossa niinku seuraavasta ovesta sisään, niin siellä sitten voitte suunnitella valmiiksi teidän omia hautajaisia. Että näyttää siltä, että sä oot jo luovuttanut. Aivan. No, kerropas vähän itsestäsi, että kuvaile niin itseäsi omin sanoin. Ihmisiä syntyy ja kuolee joka päivä, joka hetki. Mitä väliä yhdellä ihmisellä? Ei mitään. Mä en osaa mitään. Musta ei ole mihinkään. Aivan. Okei. Käydäänpä läpi näitä sun pohjatietoja tässä. Et jos sulla on nämä ollut jotain kuormittavia tekijöitä ja muutoksia, se masennusta ja jotain itsetuhaisuutta, niin miten sä oot näitä juttuja sitten hoitanut? Onko sä vielä niinku itsetuhoinen? No, mä vedin tuossa 2 kertaa överit ja joudoja-osastolla, että kertooko tää sulle jotain? Siis mitä apua sä ajattelit saada täältä täysin ventovieraalta? Ei se mieti mitään muuta kuin, että aika kuluu ja sen tilin saldo. Aivan, eli ollut osastolla. No ootko kokeillut ihan käydä kävelemässä tuolla ulkona, et ihan semmoista kokeillut? No mitä siellä ulkona sitten? Ei mitään. Mä en palvo aurinkoa. Kirjoitetaan tänne, että satanan palvoja. Ei, on myös vähän deliriumia potilaalla. Mutta siis tutkitusti ihan niin kuin raitis ulkoilma ja käveleminen ja tämmöinen auttaa todella paljon siis mielialaan yleisesti, että siitä on ihan monia tutkimuksia kyllä tehty, että en myös... Jos ei huvita mikään. No, mutta se käveleminen saattaisi ihan auttaa siihen, ihan vaan mennä ulos niin kuin raittiiseen ilmaan. No, mutta mites sun, onko sulla ollut univaikeuksia? Joskus mä nukun paljon ja joskus sitten toiseen.
riippuu päivästä. Yöstä. Aivan. No mitä jos mä laittaisin sulle mä määrään nyt sitten 400 milligrammaa ketipinoria iltaisin, että saat sitten, otat sitä, niin sitten saat nukuttua sen kanssa. Juu, laitetaan semmonen annos, että se on sitten joka ilta otat sitä siihen nukkumiseen. Siis sä määräät lisää lääkkeitä entiselle lääkkeiden sekakäyttäjälle. Onko toi oikeat hoitoa? Niin siis ihan sinun parastasi tässä kuule koko ajan ajatellaan, että sinun avuksihan nämä lääkkeet on määrätty, että olisi niin kuin tosi tärkeää, että ottaisit ne sit niiden määräysten mukaan. Että ihan tässä kuule sinun avuksi ne lääkkeet on niin kuin määrätty. Mitäs toi ruokailu sujuu? Kai mä tuossa 2 päivää sitten söin jotain. En oikein muista. Ai mitä? Vaikeuksia syödä siis. No kerropas, että miksi oot ollut itse tuhannen? Niin kuin mä sanoin, niin millään ei ole mitään väliä. Ihan sama, mitä käy. Vai niin? Tulee nyt kyllä vähän sellainen kuva, että potilas ei oikein niin kuin suostu auttamaan itseään tässä. Et no, kerropa nyt sun lähipiiristä ja onko sun elämässä, niin kuin, ketä sun elämään kuuluu? No ei ketään. Mä vihaan ihmisiä. Oota, mä ihailin vaan omaa peilikuvaa. Ei ole ketään selvää. No kyllä se perhe olisi ihan hyvä, niin kuin, että siihenkin pitäisi sitten yhteyttä, että olisi jonkinlainen niin kuin tukiverkosto siellä taustalla. No mitäs harrastuksia sulla on? Mitä sä päivisin teet? Nukun. Mietin maailmanloppua. En mitään. On olemassa. Hengitän. Tuhlaan happea täällä. On yhteiskunnan taakkana. Sä oot vielä hengissä. Sä hengität. Me tekee jotain. Elä sun elämääs. Tee se kaikki, mitä sä unelmoit. Aivan. Okei. Pitäisikö sulla sit kuitenkin määrätä oksikonttia, niin 100 milligrammaa, sit mirtsapania, ehkä 50 milligrammaa. Escitalopramia mä voisin nostaa tonne 150 grammaa, että niitä sitten päivittäin. Onko sulla mitään tulevaisuuden suunnitelmia tai jotain semmosia? No joka päivä mä katson noita talojen kattoja ja mietin, että mä hyppäisin alas. Et ei oikein mitään sen kummempaa. Siis, me tekee jotain. Ai kaikki on tuskaa. No ilman tuskaa sä et pääse mihinkään. Jos kaikki olisi vaan helppoa, niin... Selvä, eli itsetuhoisuutta on potilaalla. Mut siis mitäs teet niinku työksessä? Jaha, eli laitetaan, että työtön. Kuule, täällä olisi sellainen laitoshuoltajan kurssi, niin vähän voisin ilmoittaa sut sellaiselle, että laitetaan siihen, alkaa 2 viikon päästä. Joo, hyvä. Hyvä. Eli joo, että siinä on se kurssi nyt sitten ja joo. Tässä olikin näitä lääkkeitä, mitä mä nyt sulle tässä määräsin, niin joo. Että tästä saat ne päivittäin ja osallistutte 3 kertaa päivässä. Joo. Oliko sitä tässä? No niin, sait ne lääkkeet nyt, että ota niitä nyt sitten vaan ja suosittelen ihan sinne ulos menemään, sinne kävelemään. Hei hei!